Niin, niin. Oh. On kyllä siisti. Liian häröä, jos äijä soittaa se huomubassoa vähän. Voi soittaa. Mutta vielä yhden kerran. Joo. Sienet sateja. Ja tehdään tästä tämmönen toiveikas. Puhdistuminen. Onks se ääni? Joo. Ihan tosi jees. Tiedätkö mitä? Viimeisen biitin kunniaks. Mm-hmm. Niin ota toi kitara ja sä soittelet, niin mä laitan se suoraankin tähän moodiin. Joo. Siellä on kuin mikään vehe. Tuolla on kyllähän sikaa kaikkein hyvää. Se on se.